puhemies, sananvapaus ja kokoontumisvapaus ovat universaaleja perusoikeuksia. Ne ovat demokraattisen yhteiskunnan kulmakiviä. On surullista, että häirintää ja uhkailua ja pidätyksiä käytetään keinona kansalaisyhteiskunnan monimuotoisuuden tukahduttamiseksi. Azerbaidžan on Euroopan ihmisoikeussopimuksen ja Euroopan neuvoston jäsen ja sillä on velvollisuus kunnioittaa ja turvata ihmisoikeudet kansalaisilleen. Bloggaajilta, toimittajilta ja kansalaisyhteiskunnan aktivisteilta estetään Azerbaidžanissa sananvapaus ja rauhanomaiset mielenilmoitukset. Nuoria estetään ja jopa rangaistaan käyttämästä uutta viestintäteknologiaa ja sosiaalista mediaa. Tämä on ironista, sillä valtio nimenomaan hyötyisi aktiivisesta ja monimuotoisesta kansalaisyhteiskunnasta. Azerbaidžania tuleekin tukea demokratian ja ihmisoikeuksien kehittämisessä naapuruspolitiikan ja itäisen kumppanuuden puitteissa. Thank you. Our next speaker is Mr. Landsbergis. Mr. President, the resolution on Azerbaijan does express our concern about eventual North African echoes in our European partnership country.